Eli moi, se oli Sessu Pet Shops täällä ja tosiaan tervetuloa katsomaan uutta videota. Ja tänään me avataan kaksi aivan ihanaa petsiä. Nämä molemmat on ollut pitkään mun unelmapetsejä ja vihdoin mä sain ostettua ne mun kokoelmaan. Tästä mä voin kiittää Fleaa. Jos olette seuranneet tältä kanavalta mun My Day-videoita, mä kävin about vuosi sitten tammikuussa tällaisessa lelukaupassa nimeltä Fleaa. Ja Fleaa on niin kuin unelmien petsikauppa. Sieltä löytyy niin paljon, aivan super paljon näitä söpöläisiä, että mä meinasin pökertyä, kun mä sinne ekan kerran pääsin. Eli jos sua kiinnostaa käydä kurkkaamassa Fleaan ihanaa LPS-kokoelmaa tai jotain muita leluja, niin mä linkkaan tohon alas Fleaan Facebookin sekä Instagramin, ja sieltä te löydätte lisätietoja ja muun muassa osoitteen, mihin mennä, jos te haluatte itse tähän kauppaan. Vielä kerran kiitoksia Fleaalle näistä ihanista petsikaupoista, mä olen todella tyytyväinen. Tässä on tosiaan paketti, mikä me avataan tänään, ja nyt mua jännittää. Olen odottanut näitä ihanuuksia. Miettikää, nää on oikeasti Little Pet Shop -sakset. Nyt on kyllä niinku teemaan sopivat sakset. No niin, ja ensimmäisenä täältä tulee vastaan aivan ihana liila pörröinen lammas. Tän jälkeen mut puuttuu enää kaksi lammaspetsiä, niin mä omistan jokaisen lammaspetsin. Ja mä en uskonut ikinä, mä tuun saamaan tätä petsiä. Tää on mun mielestä yksi ihanimpia lampaita, mitä on. Hän on niin kaunis. Hän on niin ihana. Olen todella tyytyväinen tästä ihanuudesta. Jee. Ja sitten katsotaan seuraava. Sanotaan, että tämä on ollut unelmapetsini pitkään ja mä en ikinä uskonut, että mä tuun saamaan sen, joten... Tämä vetää jokaisen petsikeräilijän sanattomaksi. Oh my god! Mä en ikinä uskonut koko mun petsikeräilyn aikana, että mä tulen saamaan supersankari seisovaa kissaa. Tää on ollut mun yksi unelmapetsejä ja mä en oo ikinä edes nähnyt livenä aitoa supersankarikissaa, joten tää on todella maaginen hetki tällä hetkellä. Wow! Voi kuulkaa, minä olen todella onnellinen ja todella kiitollinen Fleaalle, että sain mahdollisuuden tämän teiltä tilata. Olen todella kiitollinen, joten kiitos paljon. Kommentoikaa alas, jos teille tulee jotain ehdotuksia, missä häntä voisin käyttää. Mun on pakko ehdottomasti tehdä joskus joku video, missä mä käytän tätä petsiä, joten jos teille tulee mitä tahansa ideoita, niin kommentoikaa alas. Voisimme myös antaa hänelle jonkun näköisen nimen. Nimiehdotuksia otan myös vastaan. Jos teille tuli kiinnostus mennä tilaamaan Fleaalta petsejä tai mahdollisesti mennä katsomaan heidän kauppaa ihan livenä, niin edelleen kuvauksessa löydätte linkit, mistä te löydätte lisätietoa. Tämä oli vähän lyhyempi video tällä kertaa, mutta mä en todella voinut jättää ikuistamatta tätä hetkeä. Joten kiitos kun katsoitte tämän videon, ja jos te tykkäsitte videosta, niin muistakaa jättää tykkäys. Ja se olisi ensi videoon. Moikka!